Moi. Mitä tuo koktailin pari? Tänään meillä kuinka osassa tehdään tämän osiossa, niin suomalainen kulttuuriteko UNICEFin maailmanperintölistalle, Ville Vallaton. Tässä on, olisiko ollut 80-luvun taitteessa tai 80-luvulla kehitetty hörppy, joka on sen jälkeen elänyt ja voinut hyvin. Ja katsotaan, mitä siihen tulee. Pääraaka-aine, vodka. Käytetään nyt Green Markia. Oliko tämä nyt ihan oliitetään vielä? Kyllä vain. Sitten Pissan Amboni. Tämä tekee juomasta Ville Vallatonta. Eli vihreä banaaniliköri. Indonesia. Harmillisen pientä pränttiä. Tätä ei pysty. Ja fontti on vielä huono. Tuossa on vaikealukuinen. 7%. Ja mä teen nyt vaihtoehtoista tai toisen version sitten, niin tehdään Bolsin keltaisesta banaaniliköristä. Mutta yleensä, kun jos tilat baarissa, se on 99% vihreät. Ja sitten maitoa päällä. Helppo tehdä, rakennettu juoma. Ei vaadi sen kummempia toimenpiteitä. Tää on semmonen drinkki, josta monella on varmasti mielipiteensä. Mä veikkaan, että se, minkä takia tätä parjataan tosi paljon, on, että on olemassa ravintoloita tai paikkaa, missä tehdään niin kun ei tehdä pisängistä, vaan tehdään jostain halvemmasta, vihreästä, niin kun värjätystä banaaniliköristä. Sitten käytetään vielä vodkana, jotain tosi huonoa vodkaa, jotain alkuviilan tyylistä. Että siis ole vodkaa, vaan pelkkä etanolia. Ja sitten maito on tyyliin, avataan lämpimästä hyläpurkki ja kaadetaan sitten jäiden päälle. Niin ei ihmekään, että siivun maistuu ihan paskalta. Ja tää on kyllä saanut semmosen statuksen jopa. Että huu heijakkaan, mutta tehdään nyt kaksi versiota ja maistellaan sitten vähän sen. Vertaillaan. Ei mitään, helppo tehdä. Kuten todettu, rakennetaan se jäillä. Jäihin. Ne vitsin mitat. Huomaa, että vähän kiireessä. No, mä oon jo varmaan tullut tuolta Craft Beer Helsingistä. En ehtinyt bussiin. Tehdään sitten näin. Niin. Palataan. Eli tehdään tuohon nyt se meidän alkuperäinen. Ja nyt voin tehdä sillä, oliko se Jani se, joka siellä kuukauden päivät tuohon nyt asterikseen. Nyt voin tehdä sen. Sitten joskus myöhemmin. Eli kaksettiin molempia, liköriä ja äkää. Mä teen nyt saman tien. Tehdään nyt eri mittaan. Niin kallisarvoiset hyvät aromit menee hukkaan. Ja sitten 2 senttiä vodkaa. No. Ja Pisan Antonihan siitä hauska, mutta muistatte Mikon sanoneen. Sitten kun olette juonut pelkkää pisangia maidolla ja oksentannossa, niin se maistuu silti hyvältä. Ei mitään, hei. Maito on päällä. Ja noin, sit voidaan vielä kevyesti sekoittaa, niin sellainen tasalaatuinen juoma. Kestäisi vähän tuohon. No. Sitten pellit joukkoon ja se on siinä. 2 kulttiklassikkoa. Ville Vallaton, olkaa hyvät. Sitten maistellaan. No kamaa, viimeksi tämmöistäkin juon.
aika vienosti tulee toi banaani. Mä olisin ehkä toivonut ehkä semmoista vähän niin kuin älympää vanskua. Sitten se vodka tulee sieltä kyllä pienosti. No. No joo. Sitten katsotaan, onko keltaisella parempaa. Tää on varmaan aika lähellä sitä mölömilkkiä, jos olette Saksassa käynyt. Semmoinen niin kuin banaanimaito juoma, voisin kuvitella kyllä. Onhan se. Tässäkin tulee se vodka hyvin läpi. Mutta ehdottomasti parempi tää keltainen versio. Visuaalisesti aika tylsän näköinen, mutta ei tästä pääse mihinkään. Hei, kyllä tää oli parempaa. Nyt ollaan saatu tämä tehtyä. Hieno juttu, pisangia. Tässä voin mä tehdä joskus original mix. No, katsellaan. Kiitos. Thank you.